Mä en taas tarkkaan näe, että miltä mä näytän, kun mulla ei lasi päässä. Enkä mä oikein tiedä, onko täällä muita. Joska siksi. Mutta mä niin mietin, että miltä mä näytän. Niin, kun, niin mä aion nyt ensin sen. Niin kuin cosplay, Russian gymnast. Eli nyt cosplay Russian gymnast.
Kiitos, kun katsoit tän 28 minuuttia cosplayasin venäläistä trillivoimistelijaa. Ja vaan... Mut ehkä mä näytänkin ihan... Nyt tuli identiteettikriisi ja filosofiset ajatukset. Suomen kansalainen. Se ei ollut se pointti. Kiitos.